Marko Ville ja Akko Suomalta, terve. Nyt käymme lävitse PTOn paikalliskäytön aktivoinnin. Paikalliskäyttö voidaan toki aktivoida ulkonapeista lokaasuista, mutta se voidaan myös tehdä tältä sisältä. Tämä toiminto on joka valmistajalla. Eli kun kuljettaja poistuu penkiltä, PTOn pitää sammua. Eli PTO pyörii. Eli siitä tulee vielä äänimerkki nyt sitten ilmoittamaan kuljettajalle, että PTO sammuu. Ja noin se sitten pysähtyy. Miten tämä nyt voidaan sitten aktivoida, kun PTO pyörii? Painetaan starttiasentoon käännytyskytkintä, kunnes PTOn merkkivalo lakkaa vilkkumasta. Tästä 6 sekunnin aikana pitää poistua penkiltä. Me poistutaan penkiltä, jolloin voimaulosotto jää pyörimään. Mikäli kone on varustettu myös etuvoimanotolla, aktivoituu etuvoimanottoon myös paikalliskäyttö. Kun kuljettaja palaa takaisin istuimelle, on tämä toimenpide aina aktivoitava uudestaan. Eli nyt kun mä poistun penkiltä, niin PTO pitää pysähtyä. Ja pilarinäyttöhän neuvoo tuolla nyt sitten, että mitä pitäisi tehdä, että saataisiin paikalliskäyttö aktivoitua. Mikäli tarvetta. Tämä on nelosarjan kone, T-kone ja NLS-hän patee tämä sama ohje, että NS ja T:ssä on täysin identtinen toiminto. Eli käynnistetään PTO. Nyt se pyörii, kuljettaja poistuu istuimelta. Näin. Tulee summeri ääni. Ja PTO ajetaan pysäksi, jolloin se voidaan sitten toki aktivoida uudestaan. Ja nyt meillä pyörii taas PTO. Ja miten tämä saadaan nyt sitten jäämään aktiiviseksi, eli pyörimään tämä takavoimaotto, kun kuljettaja poistuu istuimelta, niin painamalla start-asentoon niin kauan, kun pilarinäytössä vilikkuu tuo PTO-nopeus. Noin. Ja 6 sekunnin aikana pitää poistua penkiltä. Ja näin. Mä en lähtenyt 6 sekunnin aikana, niin se ei aktivoitunut. Eli aktivoidaan se uudestaan. Ja pilarinäyttö lakkas vilikkumasta ja nyt noustaan penkiltä. PTOn paikalliskäyttö on näin aktivoitu. Kun kuljettaja palaa takaisin penkille, toiminto poistuu, eli se nollataan taas. Se on aina aktivoitava uudestaan, kun istuimelta poistutaan. Tässä nyt on kyseessä keisarin kone. Ja aktivoidaan PTO siis normaalisti pyörimään. Kone käy tyhjä käyntiä, PTO pyörii nyt. Eli takavoimanotto. Eli poistetaan penkiltä, jolloin tapahtuu, että PTO pysähtyy. Se äänimerkillä ensin ilmoittaa siitä, että se kohta pysähtyy tuo PTO ja noin, se meni off-asennolle. Aktivoidaanpas uudestaan. Eli nyt jos halutaan PTO sitten jäävä, että se jää pyörimään, kun kuljettaja poistuu penkiltä. Jostakin syystä tämmöinen pakottava tarve on tullut. Ja täällä näemme merkkivalon sitten, että ilmoittaa, kun se palaa kiinteästi, että PTO pyörii. Jos se vilikkuu, siellä on vaihe päällä, mutta PTO ei ole aktivoitunut, eli se ei pyöri silloin. Ja nyt starttikomennolla pidetään sitä niin kauan, että start-komentoa päällä, kunnes tuo merkkivalo lakkaa vilkkumasta. Noin. Ja nyt kuljettaja voi poistua penkiltä, jolloin PTO jää pyörimään. 6 sekunnin aikana pitää poistua penkiltä. Muuten se pitää aktivoida uudestaan. Eli se ei vahingossa mene kyllä päälle. Ja nyt kun kuljettaja palaa takaisin istuimelle, jolloin tämä toiminto poistuu, eli nyt kun kuljettaja poistuu penkiltä, niin PTO sammuu taas. Tällä kertaa käymme läpi PTOn paikalliskäytöntöstä. A-sarjan kone A104, ja se tapahtuu seuraavasti. Eli aktivoidaan PTO pyörimään. Ja nyt jos kuljettaja poistuu penkiltä, näin PTO pysähtyy. Ja aktivoidaanpas uudestaan se päälle. Eli nyt pyörii PTO ja pidetään PTO starttiasennossa 1, 2, 3, 4, 5 sekkaa. Ja poistutaan penkiltä,
jolloin PTO jää pyörimään. Ja monestihan tulee sitten kysymyksiä, että miksi nämä ajat ja miksi se on näitä. On tallakisia tänne juttuja. Lataas uudestaan se pyörimään ja aktivoidaan paikalliskäyttö. Eli 1, 2, 3, 4, 5 sekuntia. Ja nyt jäähänkin penkille vähäksi aikaa. Eli siellä on se 6 sekunnin aikaraja. Ja nyt poistetaan penkiltä, jolloin PTO pysähtyy. Noin. Ja ei muuta kuin kokeilemaan tätä toimintoa sitten omalla koneella.